Kuusniemen Tuomas tässä, moi, ja tervetuloa Ropehiiren koloon. Onneksi olkoon Kryo ry. Oulun yliopiston roolipelikerho Kryo täyttää tänään, tänään on 18 vuosijuhlat. Varsinainen syntymäpäivä on mulloin. Mutta Kryo on ollut mulle koti hyvin pitkälle tässä harrastuksessa. Ja mä tulin niin kuin mukaan aika myöhäisessä vaiheessa, että mä aloitin opiskelun 2003 ja saman tien liityin tietenkin roolipelikerhoon, mutta mä en ollut oikeastaan silleen tekemisissä Kryon kanssa, että en mä käynyt muuta kuin, oliko se pikkujouluissa, kävin hakemassa ton jäsenkortin ja teepaidan ja sen kummemmin mä en osallistunut marakoneihin, enkä peli-iltoihin, enkä tämmösiin. Koska mä ajattelin, että mä en oikeastaan tarvi niitä. Mulla oli 4-5 peliä viikossa jo muutenkin, ja se oli melkeinpä täyspäivä työtä. Ja sitten vielä opiskelut ja kaikki muut tämmöiset siihen sivuun. Niin mä en oikeastaan kaivannut Kryoa tai järjestäytyneempää toimintaa tai niin kuin uutta pelipiiriä. Sitten vuonna 2007, muistaakseni, mä menin tuonne Kryon vuosikokoukseen. Mulla ei ollut minkäänlaista tarkoitusta niin kuin osallistua yhdistyksen toimintaan. Mä olin siellä keräämässä vapaaehtoisia, jotka olisi tullut kuvattavaksi meille englantilaisen filologian vuorovaikutustutkimukseen. Et haluttiin niin kun kuvata roolipelisessiota ja sitten siitä tehtäisiin vuorovaikutusanalyysiä. Osa kurssityötä. Ja mä siellä niin kun pikkasen mainostin asiaa ja löytyykin sitten niin kun porukka pelaamaan. Mutta siinä niin kun sivussa mua ehdotettiin hallitukseen. En mä niin kun tuntenut sieltä oikeastaan ketään sen kummemmin, että on siellä yksi niin kun, tyyppi, joka itse asiassa valittiin puheenjohtajaksi silloin, on samassa oppiaineessa ollut, mutta en mä niitä silleen ihmeemmin tuntenut. Mutta sieltä sitten vähän silleen sokkona, minkä mä oon sitten oppinut, että se on hallitustoiminnassa suhteellisen yleinen käytäntö. Että siellä katsotaan läsnäololista nimi, kysytään siltä kaiken varalta, että haluaako olla hallituksessa. No mä päädyin sitten hallitukseen, ilman minkäänlaista niin kuin aikomusta päätyä hallitukseen. Ja mä yllätyin siitä, miten paljon mä tykkäsin siitä. Se hallituskausi alkoi saman tien, koska niillä säännöillä se toimi sillä tavalla, että pääsi niin kuin heti hyppäämään puikkoihin. Ja se oli jännä. Siis mä en tuntenut näitä muita hallituslaisia oikeastaan ollenkaan. Että mä olin Frogellin Samin tämän puheenjohtajan kanssa niin kuin joskus vaihtanut joku sen sanan ja silleen. Sitten niin kuin taloudenhoitajan kanssa. Mä olin kerran käynyt Marakonissa palaamassa Amberia ja siinä satuin olemaan samassa pelissä. Mutta sen enempää en sitten oikeastaan tuntenut. Ja se niin kuin avasi ovet niin kuin uusille laitumille. Että siellä oli tyyppejä, jotka oli pelannut eri pelejä kuin minä. Siis mä löysin roolimestariporukan, tai no roolemasteria, pelattiin roolemonsteria. Siis juttu, jota mä en ole koskaan päässyt pelaamaan, ja sitä puhutaan hirveän paljon. Mä pääsin sitten meidän sihteerin kampanjaan. Pääsin tutustumaan Shock Social Science Fictioniin, joka on sitten niin pysynyt mun mukana himmelipeliin asti, ja on edelleen iso osa roolipelielämääni. Ja sitten se niin kuin isoin muutos siinä oikeastaan oli se, että mä aloin käsittelemään roolipelaamista niin kuin
skeneenä enemmän ja tämmöisenä harrastusalueena ja semmoisena, että mä pyrin vaikuttamaan siihen, että miten minkälaisia mahdollisuuksia muilla on pelata pelejä. Rekryoimaan niin kuin ihan untuvikkoja harrastukseen, standeilemään ja niin kuin nykimään hihasta ja olemaan äänekäs ja houkuttelemaan harrastuksen helmoihin. Ja se oli hommaa, mitä mä en ollut odottanut, että mä pitäisin siitä niin paljon. Mutta kun mä sitten ryhdyin olemaan kokouksissa, niin kyllähän siinä tuli huomattua, että se on roolipelisessio. Mulla oli käytännössä roolipeliporukka, joka kokoontui kerran viikossa tunnin ajaksi. Että meillä on puheenjohtaja, joka on pelijohtaja, joka niin kuin katsoo, että kaikki asiat tulee käsiteltyä, pitää sille homman pyörimässä, mutta ei sille sörki muiden juttuja mielellään, vaan antaa kunkin tehdä sitten omaa juttuaan ja siinä tehdään niin kuin tiiminä työtä. Ja se suurin ero on oikeastaan se, että sillä vaikutetaan oikeaan elämään ja sillä vaikutetaan siihen, miten itse harrastaa, miten muut harrastaa. Ja se tulee niin kuin kantamaan hedelmää niin kuin hyvin, hyvin pitkälle. Että siitä on 11,5 vuotta sitten, kun mä lähdin Kryoon. Ja se kädenjälki edelleen tavallaan näkyy siellä. Siis sehän on muuttunut tietenkin, kun on parikin hallitussukupolvea ollut siinä välissä. Mutta siinä sen tuntee edelleen, voi tuntea ylpeyttä siitä, että Kryo on niin aktiivinen kuin mitä se on, ja niin monimuotoinen kuin mitä se on, ja miten se on onnistunut uhmaamaan roolipeliharrastuksen stereotypioita. Silloin, kun aloittelin Kryossa, niin harrastuksella oli hyvin poikakerhomaine. Ja joissakin piirissä edelleen on. Mutta siitä on päästy aika lailla eroon. Ja siis vuoden 2009 hallitus oli naisvaltainen. Iso hallitus ja naisvaltainen. Ja se niin kuin toteutui kauniisti ainakin mun vinkkelistä, että kaikenlaiset ihmiset niin kuin pääsi siihen harrastukseen mukaan. Että kun alettiin pitämään noita lautapeli-iltoja, jotka sitten muuttuvan peli-illoin, kun porukka alkoi pelaamaan niin paljon roolipelejä siellä, niin siellä porukat sekoittui iloisesti ja kukin teki mitä huvitti. Ja no siis tämä meininki jatkuu edelleen. Tiistaisin yliopiston keskusaulassa 4:stä eteenpäin. Se sitten on auttanut tutustumaan monenlaisiin ihmisiin, monenlaisiin peleihin ja tuonut paljon enemmän kirjoa siihen, mitä on pelannut. Koska se on yksi asia, niin kun lukea joku arvostelu jostakin pelistä ja sitten ihan toinen niin kun istahtaa jonkun tyypin kanssa samaan pöytään ja niin kun puhua siitä pelistä ja kysyä, että minkälainen se on, minkälainen se kokemus on, minkälaista se on pelata. Joka ei teksti kautta esimerkiksi välity niin, se ei tässäkään välity niin häävisti. Ei tätä voi nyt multa niin kuin kysyä niin kuin tarkentavia kysymyksiä. Mutta jää kumminkin jotakin pois, joka olisi teidän vinkkelistä ihan ehdottoman tärkeää. Mutta se antaa, yhdistykset ja tämmöinen järjestäytynyt toiminta antaa foorumin tämmöiselle keskustelulle. Ja se on kirvoittanut todella hienoja väittelyitä ja hienoja kehitysaskelia siinä, että miten roolipelejä pelataan. Ja siis Oulussahan on paljon roolipelisuunnittelijoita. Meillä on tämä Rope Sorvi, joka on roolipelisuunnittelijoiden vertaistukiryhmä. Ja sekin kumpuaa Kryosta aika pitkälle. Vaikka onkin niin Kudneringin, se oli muuten yksi juttu, että kun mä lähdin Kryoon ja huomasin, että tämä on oikeastaan hauskaa, niin mä päädyin Kudneringin hallitukseen samana vuonna ja ainejärjestö Verban hallitukseen samana vuonna. Mä olin yhdistysten ongelmakäyttäjä siinä vaiheessa ja mä oon edelleen.
että Verba jäi taakse, mutta sitten no, Suomen roolipeliseura tullut sitten paikkaamaan tätä aukkoa elämässäni. Mutta se on ollut älyttömän, se on larppi tavallaan. Se on semmoinen spontaani hyvin matalan riman larppi oikeastaan, jossa voi niin kuin rypeä tässä harrastuksessa ja puhua siitä semmoisten kanssa, jotka on ihan yhtä kiinnostuneita asiasta kuin itse. Ja sitten, jos ei ole ihan niin, jos ei ole niin kiinnostunut kuin minä olen esimerkiksi asioista, niin sitten ainakin löytyy tyyppejä, joilta kysyä. Saa ne niin kuin parhaat vinkit. Ja pääsee kokeilemaan pelejä. Ja siis mun roolipelihorisontti vaan kasvoi suunnattomasti. Ja siitä mä oon ikuisesti kiitollinen Kryolle, että on tämmöinen yhteisö, joka on antanut tutustua kaikkeen tähän siistiin juttuun. Ja nyt mä lopetan tämän videon kuvaamisen, koska mun ensinnäkin häikäisee. Mun pitää lähteä sinne vuosijuhliin. Ja housut pitää laittaa jalkaan. Kaikkea tämmöistä. Aivan kohtuutonta vaatimusta. Mutta kiitos katsomisesta. Ja osa teistä saatan nähdä jopa siellä vuosijuhlilla tänään. Jos en, niin nähdään myöhemmin, jos koskaan. Mutta niin tai näin, kiitos katsomisesta ja pelin henki olkoon kanssanne.